Ja sellainen niin kuin, tavallaan, että kun on paljon lukea, niin kuin mä tykkään paljon lukea niin kuin historiasta ja rodun historiasta ja kirjoista, että mä koitan saada niin kuin sitä ehkä mä oon vielä semmoinen vanha-aikainen, niin kuin, että mä ymmärrän kirjasta paljon paremmin kuin jostakin niin kuin netistä tai muualta, mutta että tavallaan niin kuin semmoisia niin kuin sanontoja, mitä niin kuin lukee tuolta vanhojen kasvattajien ja harrastajien niin kuin sanomina, niin ne alkaa niinku tavallaan tuomaan merkitystä niinku tässä niinku oikeassa elämässä. Et yksi semmoinen, mikä mä muistan, niin on joku sanoi, mä en nyt muista kuka se oli, mutta että Amstaffissa on niinku tarpeeksi koiraa kaikille, mutta liikaa joillekin. Niin se on musta se on niinku tosi hyvin jotenkin sanottu. Joo, se varmasti pitää paikkansa, voisin näin kuvitella, mutta sitten ehkä ajattelisin myös, että se pätee vähän ehkä moneenkin rotuun kyllä, Joo. että se mikä on toiselle riittävästi tai sopivasti voi olla toiselle liikaa tai liian Totta, vähän, totta. että näinhän se vähän tuppaa menemään, eikä se aina ole ihan pelkästään rodustakaan, vaan yksilöistä, että mä oon aina vähän sellainen aina tämän yksilön ominaisuuksien niin kuin Joo. näkökulmasta enemmän katselen asioita ja itse kun pentua on itselleni katsonut, niin sitten kun mä oon tietysti, kun rodunhan mä oon valinnut, niin sitten mä siitä rodun niin kuin sisältä yritän löytää sen itselleni sopivan yksilön, Oman että se näköisen on niin yksilön, kuin niin. oman näköisen yksilön. Ja silloin kun en tiedä, Huttusen Marikalle varmaan ja Nikolle jäänyt ikuinen painajainen siitä, kun minä valitsin pentua itselleni sieltä ja mietin ja jymyssä ihastuin jo silloin 3-viikkoisena, että siinä oli jotain, mutta mua häiritsi ihan hirveästi siinä, niin kuin mä koko ajan olen puhunut tästä, että mulle ulkonäkö ei merkitse mitään, niin nyt mä sen kumoan tällä, että mua häiritsi ihan hirveästi se, että sillä oli niin valkoinen naama, ja musta se oli jotenkin ihan järkyttävän kummallisen näköinen, se sen naama, ja sitten mä lopulta kuitenkin ajattelin, että olkoon naama minkä näköinen hyvänsä, niin tämä on se mun pentu sitten lopulta, ja eihän se nyt sitten vissi ihan paha se naamakaan ollut noin niin kuin näyttelytuomareiden mielestä, mutta eikä se minustakaan, siitähän tuli minun silmissäni maailman kaunein. Niin. Joo, siis jymyllähän on moni asia kohdallaan niin kuin siinä koko koirassa. Mutta toi on hyvä, tiedätkö, kun nykyään, kun me niin kuin kasvattajina koitetaan niin kuin valita se perhe sille pennulle, että jos tavallaan, niin kuin, että kun sanotaan, että sellaiset ihmiset niin kuin sinä, niin ne on kuitenkin, tiedätkö, harvassa. Niin kuin mä tarkoitan sitä, tiedätkö, että monella ei ole sitä sellaista kokemusta ja osaamista niin kuin tavallaan, että ne tietää sitä pennusta niin kuin hakee jotain tiettyjä asioita. Niin Vähän kuin, tuntumalla sitä joutuu niin, menemään, niin, mu, meikäläinenkin niin, kyllä, mutta että tavallaan se, en. että suuri osa kuitenkin oman kokemuksen perusteella niin kuin niistä koiran pennun ottajista, niin ne, jotka on sitten tavallaan sellaisia niin kuin hyväksi todettuja perheitä, karsintaa joutuu tekemään, niin, ne on kuitenkin, moni on kuitenkin ensikertalainen. Ja ne ei tavallaan niin kuin Totta. tiedä niin kuin, että mitä siitä pitäisi katsoa ja minkälainen, mitä ne pentujen niin kuin touhut tarkoittaa. Ja, niin silloin tavallaan siinä on kasvattajalla niin kuin iso vastuu niin kuin siinä, että se löytyy se semmoinen sopiva pentu siihen perheeseen. Että aika paljon, niin kuin mä muistan niitä päiviä, kun sen perheen kanssa on niin kuin tuntitolkulla juteltu oikeasti niin kuin yhden päivän aikana. Niin kuin. Niin, aivan, joo. Ja kyllähän siis kasvattajahan kuitenkin sitä pentuja eniten siinä näkee, että Joo. kyllä sitä täytyy niin kuin, että kyllä mun muistikuvani on vahva siitä, että silloin Marikka ja Nikokin ajatteli sitten, kun ne mun kanssa keskusteli, että se jymy on se mulle sopiva pentu. Joo. Että kyllä se tehtiin niin kuin yhteistuuminkin sitä Joo. valintaa, mutta kyllä ne sitten tietysti antoi sitä mahdollisuutta Joo. siinä niin kuin käydä keskustelua siitä, että samaten niin kuin nyt tässäkin pentuessa
mistä olen nyt ottanut, niin kyllä kasvattajalla se suurin Joo. niin kuin käsitys siitä on totta kai, kun Joo. näkee niitä joka On. päivä, että On. minkälaisia ne on. Ja sitten ne tietysti keskustelut ovat minun kanssani siitä, että mitä minä haluaisin. Ja sitten siellä on niitä muitakin, jotka haluaa jotakin, Aivan. enkä vaan minä, että sitten täytyy Aivan. heidän niin kuin päätyä siinä sitten johonkin, Mut että se jokainen saisi suurin piirtein mitä haluaa. Aivan. Se, että se mun pitää niin kuin nostaa hattua suomalaisille ja myöskin se niin kuin tavallaan suomalaisten koiranomistajien niin kuin hyväksi niin kuin luoda se, että Suomessa on hyvä kulttuuri kasvattajissa. Että sitten tavallaan, niin kun tästä sit päästään siihen lieveilmiöön, mitä nykyään tehdään paljon, että se pentu valkataan sieltä Facebookista kuvien perusteella. Ja se tuodaan ulkomailta tulee ja ollaan tuodaan niitä vähän edullisempia pentuja sieltä isoista ja kauniista kenneleistä ja ei niistä tiedetä niiden pentujen niin kuin ominaisuusluonteista tai ja kasvattajat ei juuri kerro tulee kuva edestä sivusta ja takaa, mutta et sen perusteella niin kuin, sen perusteella kuitenkin valitaan koiri. Onko se lähinnä sitten niin kuin näyttelykoiria valitaan sen perusteella, että nähdään kuva sivusta edestä ja takaa, koska luonnetta se ei kyllä ilmennä missään ei, määrin. Ei, ei. Mutta mä oon sitten kuullut näitä käyttölinjaisia koiria, niin haetaan ulkomailta. Musta kuulostaa ihan järkevältä systeemiltä, kun on niin kuin tuttuja keskenään ja tietää, että minkälaista Joo. koiraa niin kuin joku hakee. Joo. Niin sitten toinen, joka on siellä kyseisessä maassa, niin etsii niistä halutuista linjoista ja tota, niin, että sitten pystyy niinku sillä tavalla jeesaamaan siinä, että koska eihän sitä nyt vaikka kuinka menisi yhden kerran katsoisit sitä, niin että sä vois siitä kauheasti niinku pennut muuttuu päivien mittaan ja ei sitä oikein. Mutta kyllä sitten jotain, niinku, musta tuntuu, että niissä niinku on ollut näissä, nyt muistan niin kuin nämä viimeisimmät, eli Jymyn valinnasta muistan, ja sitten tämän nykyisen tämän malin, niin kyllä niissä niin kuin sellaisia on, mitkä niin kuin on ilmentänyt jo sitä, kun on tullut kotiin, että niin kuin edelleenkin joo. aikuisena. Joo. On se, että me oltiin Irlannissa välissä, mutta nyt kun Suomessa, niin mä jossain vaiheessa aloitin tekemään niin kuin pentutestin niin kuin niille sille pentueelle. Ja mulle itsellä on siitä niin kuin sellainen kokemus, että ne sit kun ne koirat on aikuisia, niin kun niitä pentutestilomakkeita lukee, niin ne on aika hyvin kuitenkin, niin kuin, tiedätkö, antanut semmoisen, että sen tunnistaa sen pennun siitä aikuisesta koirasta. Ja, tai toisinpäin. Joo. Näistä pentutesteistä ollaan montaa mieltä, mutta ainakin joo. Niin kuin, mähän olen tällainen niin kuin, maallikko näiden asioiden suhteen, ihan vaan tämmöinen tavallinen koiran ohjaaja ja omistaja, mutta tämä pieni kokemukseni on osoittautunut kans samansuuntaiseksi, mitä nyt toi tuossa ilme. Joo, ja se, että pelkästään se, että, niin kun, että okei, niin kun mun oma näkemys jostakin on se mun oma. Ja sitten tavallaan, että kun sä saat siihen, sit kun mä oon käyttänyt sit semmosia testaajia, joita mä en tunne edes niin kuin tavallaan ennestään. Että se on ihan mulle uusi ihminen ja se on ihan uusi paikka niille pennuille. Että me mennään sinne ja sit se ihminen kertoo sen oman mielipiteen niistä pennuista. Niin siitä tulee monesti, tiedätkö, tulee samaa niin kuin paljon, mutta sitten tulee myöskin sit semmosia uusia, mitä ei välttämättä ole itse huomannut. Ja sit kun niitä miettii, niin sit on, että okei, että tossa on kyllä niin kuin, on tossa perää. Ja sit taas on taas semmosia, että no mä on sitten vähän eri mieltä taas tuosta, mutta kuitenkin sehän on aina testi. Sehän on aina testi, niin kuin on luonnetestikin. Se on sen päivän tota, niin kuin, tavallaan niin kuin kuvaus siitä koirasta, että siihenkin vaikuttaa niin moni asia. Niin on, ne on tietyllä tapaa, voi ajatella, että ne nyt on jossain määrin suuntaan antavia, Joo. mutta ei ne nyt ihan niin kuin absoluuttinen totuus ole siitä jokaisena sen elämän päivänä, että se on justiinsa tuommoinen. Ja varmaan testaa, olisi kauhean mielenkiintoista, kun pystyisi niin kuin sen teetämään niin, että saisi sen koiran niin kuin palaamaan niihin asemiin, missä se oli ennen sitä testiä, ja sitten pystyisi testaamaan sen 10 eri testaajilla, niin. sitten aina palauttamaan sen niin. mutta se ei taida ihan hetkessä tulla mahdolliseksi. Niin. Miten sitten niin kun Jymyn kanssa, sit kun teillä oli
te olitte touhunut ja kävitte sitä hakua kokeilemassa ja jäljellä te sitten niin kuin pääsääntöisesti olitte, niin oliks miten sä sitten jymyn jälkeen, niin jymyhän on nyt sitten jo poistunut tästä meidän maailmasta, että siitä on nyt pari vuotta, eikö niin suurin piirtein? Joo, keväällä 2016 toukokuussa joo. Se sitten jouduttiin valitettavasti Jymylle päästämään. Jymylle tuli kasvain syöpä, mitä se oli? Joo, sillä oli niin kuin, sitä ei oikeastaan tiedetä, että oliko se syöpäkasvain, mutta se oli niin kuin perforoinut sinne suolistoon ja se ei sitten pystynyt enää virtsaamaan. Sitä oli tarkoitus, että oltaisiin vielä voitu niin kuin tehdä sille jotain, mutta se perforaatio siellä niin osoittautui, että siinä oli sitten 3 eläinlääkärin arvio, että ei sille oikein pysty enää tekemään. Ja mä menin sitten, niin kuin, menin sitten sen kanssa vielä viikkiin siinä uskossa, että jos sille jotain voisi tehdä, mutta on kyllä verkkokalvolleni piirtynyt se kuva, kun läksin sieltä, koira jäi sinne ja niin se sitten. Mutta kyllä se oli koira, joka loppuun asti oli niin kuin vahvana. Täysillä. Täysillä, joo, kyllä. Joo. Miten sä sitten, oliko se sitten jonkun aikaa ilman koiraa vai miten sä sitten niin kuin? Ei, mulla oli nämä samaan aikaan. Mä olin ottanut jo tämän malinpennun. Okei. Okay. Joo, mulla oli, jymy olisi, tai se olisi just samassa kuussa täyttänyt 9 vuotta. Joo. Ja, oliko jymy jo eläkkeellä sitten tavallaan niin kuin siinä kohtaa vai? No se oli siinä kohtaa eläkkeellä, että ei sen kanssa enää olisi noita hyppyjä pystynyt enää, että, tai en olisi enää ottanut, että sillä hän oli siinä, muistaakseni se oli oikea kyynäri, jossa sillä sitten rupesi olemaan jotakin, se oli johonkin sen traumaperäinen, siis sillä hän ei ollut mitään geneettistä probleemaa siellä, mutta traumaperäinen vamma ja se oli sitten vähän semmoinen, jota oli sitten hoideltukin siihen asti jonkun verran ja sitten oli päätynyt, että ei tästä nyt enää täällä PK-puolella tule mitään ja tokoa sitten meinasin, että vielä olisin sen kanssa tehnyt ja itse asiassa oli vielä ajatus silloin vuoden vaihteessa 2015-16, että lähden tähtäämään sen kanssa tokon SM:iin. Mutta sitten siinä alkoi ne vaivat ja sitten mulla oli toi pentu kasvamassa niin kuin sitten PK-koiraksi siinä samanaikaisesti, mutta sitten ne alkoi ne vaivat ja mä olin niin kuin tämmöiseen tokoryhmään ilmoittautunut, jossa niin kuin valmennetaan sitä SM:iä kohti ja jymyn kanssa ja jouduin aina kerta kerran jälkeen niitä perumaan, että pystyy, että koira ei ole näköjään siinä kunnossa ja sitten se ilmenikin se syy sitten tarkemmin siinä sitten matkan varrella ja sitten tuli se loppu, joka oli sitten sinänsä kyllä aika yllättävä. Täytyy sanoa, että kun ajelin sitten Helsingistä kotiin ilman koiraa, niin olin kyllä aika pöllähtänyt, että näinkö tässä kävi, vaikka jälkeenpäin ajateltuna, niin se olisi pitänyt ehkä niin kuin ymmärtää, että näinhän tässä tulee käymään, mutta sitä ei vaan halunnut niin kuin varmaan uskoa. Te olitte kuitenkin syyskuussa 2015 vielä olitte jälkivoittajaluokassa kilpailemassa ja sitten toukokuussa sitten seuraavana vuonna sitten. Niin. Ihminen oli pois. Joo. Niin, kyllä se alkoi siinä. Tai itse asiassa sehän alkoi jo sillä aikaisemmin ne vaivat ja sen takiahan se kastroitiin sit siinä syksyllä, kun ajateltiin, että kun sillä oli ollut eturauhasvaivoja, niin kuviteltiin, että sieltä se apu nyt sitten löytyy, mutta ei se sitten sieltä löytynyt. Ei se niin kuin hetken aikaa luultiin, että kun se on hankala koira tommonen, joka ei oikein ilmennä kipua, eikä että sitä joutuu niin kuin arpoon ja arvailemaan, että onkohan se kaikki hyvin. Kyllä, totta. Ja sitten rupeaa vähän ajattelemaan, että no ehkä se nyt on vähän ikääkin jo sitten, että on tollain nyt vähän niin kuin hiljaisempi ja tämmöistä, mutta ei se ollut sitä ikää kuitenkaan sitten, mutta. Joo.
No, se on Amstaffella, joo, se on yksi semmoinen kanssa ominaisuus, mikä on, että ne ei ihan kauheasti sitten aina välttämättä kerro, että jonnekin sattuu.